Olen pastori Hannu Uusmies. Jumalan armo ja rauha toivotan teille, kuulijat. Otsakeeni tähän raamattuhetkeen on Joosef, ymmärryksen ylittävä johdatus. Kerrotaan, että pyhäkoulutäti kysyi lapsilta, mitä haluaisitte teistä tulevan isona? Silloin pieni Irmeli viittasi innokkaasti ja lausui, minä tahtoisin tulla siunaukseksi. Jaakobin 11 poika, Raakelin esikoinen, sai tulla siunaukseksi perheelleen, suvulleen, Israelin sekä Egyptin kansalle. Jumala antoi nimittäin hänelle yliymmärryksen käyvän johdatuksen. Joosefin elämästä kerrotaan ensimmäisen Mooseksen kirjan luvuissa 37-50, siis varsin huomattava osa Vanhaa testamenttia. Ällistyttävää on, että paimentolaisisän Jaakobin pojasta tuli aikansa suurvallan Egyptin kuninkaan Faaraon oikea käsi, mahtimies ja johtaja. Tapahtumat alkavat noin 1900 vuotta ennen Kristuksen syntymää. Tällöin Joosefilla oli 17-vuotis syntymäpäivä. Silloin Jaakob muistaa suuren rakkautensa Raakelin poikaa erikoisen kauniilla, pitkähihaisella ja liepeisellä ihokkaalla. Joosef oli jo aiemmin veljien mielissä leimautunut isän lemmikiksi, ettei sanoisi lellipojaksi. Veljien kateus yltyi ja kasvoi, kun Joosefista tuli unennäkijä. Joosef sanoi veljilleen, kuulkaa, minkä unen minä olen nähnyt. Katso, me olimme sitovinamme lyhteitä vainiolla ja katso, minun lyhteeni nousi seisomaan ja teidän lyhteenne kumarsivat minun lyhdettäni. Tämä varmasti sieppasi veljiä. Sinäkö tulisit meidän kuninkaaksemme? He kysyivät. Kohta hän näki toisen unen, josta kertoi, aurinko ja kuu ja 11 tähteä kumarsivat minua. Tämän veljet kokivat miltei herjauksena. Joosef kertoi sitten unensa myös isä Jaakobille, joka kauhistuen moitti poikaansa. Olisiko minun ja äitisi ja veljesi tultava kumartumaan sinun eteesi maahan? Kertomus saa vauhtia veljen ollessa paimenessa Siikkemissä. Isä kehottaa Joosefia lähtemään katsomaan, miten velillä siellä sujuu. Joosefin lähestyessä paikkaa Dootania, veljet sanovat toisilleen, katso, tuolta tulee nyt se unennäkijä. Odotellessaan Joosefia he olivat päättäneet tappaa veljensä. Mutta vanhin veli Ruben tahtoi pelastaa veljensä. Hän sanoi, älkää vuodattako verta, heittäkää hänet tähän kaivoon. Tuo kaivo oli kuiva. Ruben tahtoi säästää Joosefin hengen tuntien vanhimman vastuuta Jaakob isälleen. Niinpä Joosef riisuttiin kauniista mekostaan ja laskettiin kaivoon. Tämän pahan tehtyään veljet yksinkertaisesti kävivät aterioimaan. Kesken syömistään he näkivät ismaililaisen kauppakaravanin lähestyä. Silloin veli Juuda ehdotti, tulkaa, myykäämme hänet ismaililaisille. Niinpä Joosef myytiin 20 hopeasekelistä orjaksi Egyptiin. Tämä on luvussa 37. Nähtävästi Ruben ei ollut paikalla todistamassa myyntiä. Palatessaan sitten kaivolle hän järkyttyi hengessään ja lausui, poika on kadonnut, voi minua, minne minä joudun. Peittääkseen synnintekonsa he teurastivat vuohipukin ja kastoivat Joosefilta riisutun ihokkaan sen vereen. Hätävalheeksi isälleen sepitettiin, tämän me löysimme, tarkasta onko se poikasi ihokas vai eikö. Joosefin elämässä alkoi nyt vehnänjyvän tie, kuten Jeesus sanoo. Joosef liitetään niin sanottuihin Jeesus-tyyppeihin, ensinnäkin kärsimystensä ja lopulta ylentämisensä tähden. Kristuksen elämä ei saa meissä sijaa ennen kuin me kuolemme itsellemme. Ja voi voi, se ottaa kipeätä jokaiselle meistä.
Jumalan pitää kuolettaa oma hyväisyytemme, ja sitähän meissä riittää. Joosef on meille esikuva tässäkin. Vanhassa laulussa rukoilevaisten virressä sanotaan, hän lyöpi, hän tukee, hän riisuu ja pukee, hän lymyy ja ilmestyy taas. Orjatorilta Faaraon henkivartion päällikön kotiin jatkuu tie. Jumalan johdatus pysyy Joosefin elämässä. Ensimmäisen Mooseksen kirjan 39 luvussa toisessa jakeessa todetaan, mutta Herra oli Joosefin kanssa. Henkivartijan päällikkö Potifar oli kiireinen virkamies ja todetessaan Joosefin luotettavaksi, hän delegoi kaiken vallan kotiasioissaan tälle orjalle. Raamattu sanoo, ja hän asetti Joosefin talonsa hoitajaksi ja uskoi hänen haltuunsa kaikki, mitä hänellä oli. Kerrotaan, että Joosef oli komea nuorukainen. Niinpä Potifarin vaimo iski silmänsä Joosefiin ja ehdotti, makaa minun kanssani. Mutta Joosef kieltäytyi ja selitti, että isäntä on uskonut kaiken hänelle, mutta ei sinua emäntääni, koska olet hänen puolisonsa. Sitten Joosef antaa meille kaikille Jeesukseen uskovaisille keskeisen tärkeän mallin. Kuinka minä siis tekisin niin suuren pahan teon ja rikkoisin Jumalaa vastaan? Synti on aina ja ensiksi synti Jumalaa vastaan. Mutta Potifarska oli kyltymätön halussaan. Hän tarttui äkisti Joosefin vaippaan, kehottaen Joosefia makaamaan kanssaan. Joosefin väistäessä hänen vaippansa jäi rouvan käsiin. Joosefin isännän tullessa kotiin Potifarska valehteli, tuo heprealainen orja tuli pitämään minua pilkkanaan. Joosef joutuikin vankilaan paikkaan, joka oli tarkoitettu kuninkaan vangeille. Jumalan huolenpito terästyi, mutta Herra oli Joosefin kanssa ja soi hänen päästä vankilan päällikön armoihin. Joosef määrättiin vankien valvojaksi. Raamattu jatkaa, Herra oli Joosefin kanssa ja Herra antoi menestyä sen, mitä hän teki. Psalmissa 127 sanotaan, jos Herra ei huonetta rakenna, niin sen rakentajat turhaa vaivaa näkevät. Mutta kyllä niitä unia muutkin kuin Joosef näkivät. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvusta 40-41 kerrotaan Faaraon epäsuosioon joutuneesta juomanlaskijasta sekä leipurista. He joutuivat Joosefin vankilaan. Pian molemmat näkivät ennusunet samana yönä. Joosef selitti heidän unensa. Juomalaskijalle unen selitys avasi paluun virkaansa. Sen sijaan leipuri hirtettiin. Parin vuoden kuluttua näistä tapahtumissa itse Faarao näki unia, joihin hän kipeästi kaipasi selityksiä. Silloin juomalaskija muisti Joosefin. Hänet haetettiin vankilasta selittämään unet. Ja kuultuaan selitykset Faarao kehui kuulemaansa perusteella Joosefia, että tämä voi unet selittää. Mutta mitä Joosef vastasi? Hän sanoi nöyrästi, en minä, mutta Jumala antaa Faaraolle suotuisan vastauksen. 41.16. Selitykset sanovat, että Egyptiin tulee ensin 7 viljavaa, lihavaa vuotta. Näitä seuraa 7 surkeata katovuotta. Näihin selityksiin ihastuneena Faarao vastasi, koska Jumala on sinulle ilmoittanut kaiken tämän. Sinun käskyjäsi totelkoon kaikki minun kansani. Selityksiin mieltyneenä Faarao ylensi sitten Joosefin koko Egyptin maan hallitusmieheksi, eli Egyptin kakkosmieheksi, Joosefin ollessa 30-vuotias. Sitten Joosef käski eri puolilla maata kerätä talteen viljaa lihavina vuosina. Sadosta panttiin sivuun joka vuosi 1/5 eli 20% pahojen vuotten varalle. Perässä tulevina laihoina vuosina viljaa tultiin hakemaan jopa ulkomailta asti. Niinpä nälkä pani myös isä Jaakobin kehotuksesta veljet lähtemään
viljanhakumatkalle Egyptiin. Joosefin veljeen viljanhakumatkat Egyptiin on kerrottu ensimmäisen Mooseksen kirjan luvuissa 42-45. Isänsä totellen Joosefin 10 veljeä sonnustautuvat viljannoutomatkalle. Kotiin jäi nuorin veli Benjamin. Kun veljesjoukko saapui Egyptiin, he kumartuivat Joosefin eteen kertoen asiansa. Joosef tunnisti tietysti heti veljensä ja hän sanoi ankarasti heille: "Te olette vakoijia, olette tulleet katsomaan, mistä maa on avoin." Veljet tietenkin kielsivät syytöksen ja kuvasivat perhetilanteensa mainiten myös, että yhtä veljeä ei enää ole. Yhtä veljeä ei enää ole. Joosef pysyi väitöksessä: "Te olette vakoijia." Veljet vangittiin 3 päiväksi. Se oli hyväksi, sillä silloin Jumalan henki puhui heille: "Totisesti me olemme syylliset sen tähden, mitä teimme veljellemme, sillä näimme hänen sielunsa tuskan, kun hän anoi meiltä armoa." Ruben, vanhin veli, yhtyi tähän Jeremiaadiin lausuen: "Enkö minä sanonut teille, mutta ette kuulleet. Nyt kostetaan hänen verensä." 42:21-22. Tämä kaikki oli herätykseksi veljille. Tuli syyllisyys ja synnin tunto. Monen ihmisen herätys tapahtuu kuitenkin vasta Tuonelassa, josta Luukkaan 16. luvussa Jeesus kertoo. Siinä rikas mies herää Tuonelassa, mutta hänen suurin huolensa onkin, etteivät maan päällä vielä elävät veljensä tulisi tähän samaan vaivan paikkaan. Mutta voi, se on myöhäistä. Myöhäistä on silloin, kun Tuonentuville tullaan, lauloi aikanaan Tapio Rautavara. Yksi veljistä, Simeon, jäi pantiksi, joka takaisi, että seuraavalla matkalla olisi mukana myös nuorin veli Benjamin. Mutta nyt ei ainoastaan veljien sydämiä revitty, sillä Joosefkin itki. Ehkäpä kovuuttaan. Vielä Joosef järjesti seuraavalaisen jipon. Veljien viljasäkkeihin jätettiin kunkin tuomat rahat, joilla vilja tuli lunastaa. Ne löytyivät kunkin avatessa säkkinsä. Ja tämä, jos mikä, lisäsi veljien hätää ja pelkoa. Kun nälänhätä jatkui, isä kehotti veljet uudelle hakumatkalle. Silloin Juuda muistutti isänsä, että Egyptin ruhtinas käski heitä tuomaan mukanaan nuorimman veljensä Benjaminin. Isä oikein kiristettiin vaatimalla nuorinta mukaan. Isälle todistettiin, etteivät he olleet tervetulleita Egyptiin, ellei myös nuorin veli ole mukana. Kukin veli otti sitten mukaansa lahjan ja 3-kertaisen rahan. Saavuttuaan Egyptiin Joosef taasen kuulusteli kotitilanteesta. Nähdessään Benjaminin hän järkyttyi hengessään ja itkuansa salatakseen poistui toiseen huoneeseen. Pestyen kasvonsa hän palasi veljensä tykö. Hän syötti ja juotti veljeään ruhtinaallisesti ja Benjaminin ruoka-annos oli suurin. Alkoi sitten paluumatka. Joosef kiristi heitä vielä lähettämällä hetken päästä takaajajat, jotka syyttivät heitä: "Minkä tähden olette palkinneet hyvän pahalla?" 43.4. Nuorimman säkkiin oli kätketty nimittäin hopeamalja, josta Joosef ruukkasi juoda. Uhkaus oli, että se, jonka säkistä malja löytyy, on kuoleman oma. Mutta tuomio muuttui niin, että tämä jäisi orjaksi. Veljet palasivat tietä pitkin Joosefin talolle ja Joosef nuhteli veljeään: "Ettekö tienneet, että minun kaltaiseni mies saa salatut ilmi?" Silloin veli Juuda huudahti: "Jumala on paljastanut palvelijaisi syyllisyyden." 44.16. Hän jatkoi selittäen juurta jaksaen sitä suurta vastuuta, joka heillä oli isänsä Jaakobin edessä nuorimmasta veljestään. Juuda lupasi jäädä orjaksi, ellei heidän selityksensä vakuuta Joosefia. Mutta silloin Jumalan henki
tuli Joosefiin. Joosef ilmaisee itsensä veljelleen ja he palaavat kotiin. Nyt Joosef ei kyennyt enää hillitsemään itseään. Hän ajoi egyptiläiset pois siitä huoneesta. Oli käsillä totuuden hetki. Hän purskahti itkuun ja tunnusti, minä olen Joosef, vieläkö minun isäni elää? Veljet jäivät hiljaiseksi. Olihan siitä 22 vuotta, kun olivat veljensä kanssa viimeksi eläneet. Joosef kehotti heitä tulemaan luokseen ja vakuutti vielä, minä olen Joosef, teidän veljenne, jonka myitte Egyptiin, mutta älkää olko murheissanne, sillä Jumala on minut lähettänyt edellänne pitääkseen teidät hengissä. Joosefin sanat jatkossa profetoivat Jumalan pelastussuunnitelmasta, kun Joosef lausui, Jumala lähetti minut teidän edellänne säilyttääkseen teille jälkeläisiä maan päällä ja pitääkseen teidät hengissä pelastukseksi monille. Vielä kerran Joosef valisti veljeskatrasta vakuuttaen, ette siis te ole lähettäneet minua tänne, vaan Jumala, hän asetti minut Faaraon neuvonantajaksi ja koko Egyptin maan valtiaksi. 45.8. Olemme lukeneet, että Jumala ylentää ja alentaa. Hyvä kuulijani, hän näkee sinunkin elämäsi loppuun asti. Ylentääkö hän sinut kerran kirkkauteen? Sinun on synnyttävä uudesti ylhäältä, jos mielit elää ikuisesti. Raamatun mukaan pelastus on juutalaisesta. Sen kansan keskelle Jumala lähetti poikansa Kristuksen Jeesuksen. Ja vain uskomalla häneen sinäkin, joka tätä kuuntelet, pelastut. Eikä ole yhtään muuta nimeä auringon alla, jossa pelastua kuin Jeesus-nimi. Näin todisti apostoli Paavali. Kun veljet lähtivät kotimatkalle, Joosef varmaan vilkutti ja sanoi vielä meille vaeltajille hyvän neuvon. Älkää riidelkö matkalla. Sitten pian Faarao toivotti Jaakobin suvun tervetulleeksi Egyptin Gooseniin. Veljet kertoivat Joosefin ja Faaraon terveiset kotonaan. Kohta Jaakobin heimo, silloin noin 75 henkeä, muutti Gooseniin. Israel, Habirut, eli siellä 430 vuotta. Sinä aikana se lisääntyi 500 000 kansaksi kärsien loppuaikoina orjuuden ja kovan sorron alla. Raamattu kertoo, että myöhemmin Egyptiin tuli sitten aikoinaan uusi faarao, josta Raamattu todistaa. Egyptiin tuli uusi kuningas, joka ei Joosefista mitään tiennyt. 2 Mooses 1.8. Mutta me tiedämme Joosefista. On siis tärkeää tutkia myös vanhaa testamenttia. Apostoli Paavali kirjoittaakin roomalaiskirjeen 15. luvussa jakeessa 4. Sillä kaikki, mikä ennen on kirjoitettu meille opiksi, että meillä kärsivällisyyden ja Raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Saakoon ikiaikojen Jumala Jeesuksessa Kristuksessa antaa meillekin saman, mitä hän antoi Joosefille, yli ymmärryksen ylittävän johdatuksen. Johdatus alkaa siitä, että tuntee syntisyytensä ja tarpeen pelastua. Sinulle, joka tunnet Jeesuksen kutsua, sanon, ettei sinun ensiksi tarvitse yrittää luopua jostakin, joka mielestäsi erottaa sinut Jumalasta, vaan sinä saat heti tulla vastaan sellaisena kuin olet. Uskoa Jeesukseen, sillä Jeesus on luvannut antaa meille todellisen parannuksen ja uskon. Hyvä ystävä, ei sinua kadota synnin määrä eikä laatu, vaan se, että et koskaan tulisi Jeesuksen luo. Tule, kun on vielä aikaa. Tämä on se päivä, jonka Herra on tehnyt. Rukoilemme. Herra Jeesus Kristus, anna meille, niin kuin annoit Joosefille, yli ymmärryksen ylittävän johdatuksen. Anna se armo, että ottaisimme vastaan sinut, Jeesus, jolle kaikki on mahdollista. Hyvä ystävä, sinä saat juuri nyt uskoa syntisi anteeksi Kristuksen Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen.